GeoGebra geometrian työkalulla voi tehdä vaikka mitä mielikin. Oikealla napilla voit kääntää koordinaatistoa, rullalla pääset zoomaamaan ulospäin ja sisäänpäin ja oikealla napilla voi kääntää koordinaatistoa. Työkaluja löytyy lisää. Nyt tehtävänä on piirretään pyramidi. Ensiksi haetaan pyramidin työkalu tuolta noin. Luodaan 3 pistettä pohjaksi ja nostetaan sieltä huippu, pyramidin huippu ylös. Se nousee painamalla vasenta nappia alas. Käännetään. Toinen pyramidi tulee tuolta. Vähän eri tasoon. Ja huippu etsitään sieltä. Huipun kohtaan nostetaan se ylös. Flop! Tämä pyramidi näyttää erinäköiseltä, koska siirrettiin pohjan pisteitä eri paikka. Pohjan pisteitä voi nostaa tai siirtää tasossa tai tasolta liikuttaa niitä. Jos piste jää akselille, se pysyy siinä. Syyn siihen löytyy algebra-ikkunasta, josta huomaat, että tuo piste pysyy Z-akselilla. Jos piste on Z-akselilla, se pysyy siinä. Sitten piirretään polygonityökalulla pohja. Näin. Ja tämä voidaan nostaa pyramidiksi ylös. Flop. Aika hienosti. Sieltä lähti. Uusi työpöytä, kun vanha tuli täyteen, niin saadaan vasemmasta yläkulmasta. Ei talleteta näitä, pistetään uusi käyntiin, vaan valitaan polygonityökalu taas, monikulmio. Nyt nostetaankin polygonin yhtä pistettä pinnan tasosta pois. Ja huomataan, että hahaa, se ei täyttynytkään, tämä ei ole polygoni. Tätä ei voi nostaa ylös. Ei onnistu. Ei onnistu, aina ei voi voittaa. Siellä uusi. Tehdään animointipyramidi. Eka tehdään algebra-ikkunassa muuttuja Z1 ja määritään sille slideri, mikä liikkuu tällä kertaa -5:sta 5:een. Muodostetaan polygoni tosta ja nähtiin, että tänne tuli pisteet A, B ja C, mitkä näkyy tuolla työpöydällä, koordinaatistossa, algebra-ikkunassa. Ja nämä 3 pistettä muodostivat polygoni. Sitten nostetaan se ylös, flop, sitten mennään takaisin algebra-ikkunaan ja nähtiin, että hetkonen, tästä tuli pyramidi. Toi polygoni. Pyramidin korkeus näkyy tuolla. Sitten muutetaan sitä tuolta. Kirjoitetaan uusi pyramidi, otetaan sama polygoni T1. Pistetään koordinaatiston pisteet siihen, mihin kohtaan se menee, ja sieltä. Nyt määrätään korkeudeksi tuosta sliderin Z1-arvo. Ja sitä voidaan sitten animoida helposti. Ja siinä se liikkuu. Ylös, alas menee. Nopeutta saa vaihdettua. Sitten seuraavaksi. Mennään geometria-ikkunaa ja avataan. Tämä on hieno työkalu, avaustyökalu, mikä kertoo, että miltä se näyttää avattu. Ja tässäkin toimii animointi hyvin. Ja uusi. Tehdään polygoni kolmiopohjalla. Siitä pyramidi. Siitä väännetään se pyramidiksi. Sitten voidaan antaa korkeus. Annetaan sille heti vaikka korkeus 5 vai -5. Katsotaan pistettä B. Tuolla on polygoni. Määritellään uusi polygoni T2. 3 pisteestä, jotka ovat nyt tämän pyramidin reunoja. Ne ovat B, C ja D, mitkä näkyvät tuolla. B, C ja D. Voidaan määritellä uusi pyramidi tästä reunasta. Tehdään pyramidi T2 tästä kolmiosta. Ja sitten kerrotaan korkeus. Kuinka korkeus on? 4. No, menikö se nyt väärään tuonne sisäpuolelle? Pistetään sinne -4. No, osuus. No, -4. Ja siitä reunasta, tuosta polygonista, eli sivureunasta lähti pyramidi, sivureunasta lähti uusi pyramidi.